tallennetaan. Kiitos. Siinä tuleva meidän seuraava vihollisemme. Pitää mennä tänne. Joo. Pöhköinen pöhköisyys. Ai, kun on liukasta. Ei ole! Joka kerta. Siinä jollekin ylläripylläri. Jees! Kyllä! En halua jäädä, jos mä oon jäänyt sen alle. Minä sen alle jäänyt en. Haha! Haha! Jaa, nyt kun kaukaa ei tullut selittämään tuohon ihan näkyvästi, mutta... Let's go. Let's go. Hei, eiks mä saanut laatikko? Mutta vutsu, mutta mä saan laatikko. Tämä on niin, oi kyllykäkkä kokka mikä. Häh. Vitsi kun on niin tuota noin jyrkkäisyyttä. Tai siis oli jyrkkää käännös, sitä ne oli sanomassa. Voi, kun on jyrkkää käännös. On kyllä niin. Mene sinne. Hyvä. Yes. Ja sitten tästä tällä lailla näin, ja sit me kataan pommi tuonne noita vasta... Apua! Ei se innä... Yeah!
Yeah. Polar passi. Polar pass. Pois edestäni. Veit mun... Oh! Oi pylly. Ei. Siellä on iso jääkarhu. Crash. Bandicoot kakosesta noi tommonen iso jäätynyt jääkarhu tuo. Ei, oi. Pah! Cortex poweria. Ole hiljaa siellä, nainen. Nainen päkin. Ei se kyllä nyt sanonut mitään. Ahaa! Uka ukkelson. Täältä vähän jollekin yllätystä. Noin. Take that. Jes, mä muistelinkin, että tosta vois oikaista, jos on vauhtia tarpeeksi. Ensimmäinen kerta mä menin vähän pipariksi, kun ne hylkeet otti ja hyökkäsi. Hihiha! Viimoinen Kiankov. Mitä? Kädelläkään ei ole minun nitrokelvan, mutta tuossa on lisä. Wow! Oi. Huijausta. Anteeksi, menisittekö pois edestä? Oi, kun pääsin siitä. Teidän Bandicoot Powerista. Korteksi on voimaa. Uupuu. Hello lady. Hello minä. Sitä naurattaa ja potkituttaa. Cortex joulu. Mitäs sitten? Mennään tänne. Igloo. Tiny Arena. Hei, niinhän se taisi sanoa Crash Bandicoot kolmosessa. Tiny Arena. Joo. Muistaakseni. Nyt kun mä tolla lailla sen sanoin, niin aloin miettimään, että hetkinen. Oi pylly. Oh. Oh.
Kävipäs hyvä tuuri, kun se törmäsi johonkin mäkeen. Ei nyt tule mutaa siihen. Suojakenttä. Oi, siinä meni kyllä pummi niin läheltä, että oli lähteä. Onhan mulla tämä suojakenttä kyllä, että ei problematiikkaa, ei. Oi, apua, mihin mä menossa? Hyppä, vauhtia enemmän, tarvitsen vauhtia. Ei, se lähestyy. Kissa lähestyy. Onneksi oli toi suojakenttä yhä jäljellä. Yhä tallessa. Hei. Oi, vauhtia nyt äkkiä. Tää on kyllä ihme. Tää on kyllä aika pitkä rata nyt kun miettii verrattuna noihin edellisiin. Oi. Au, miten mä täällä, mä niinku pelaan tätä suurin piirtein suu auki, vaan täällä en ole elämässäni muuttunut siitä millainen olin pienenä lapsena, kun minä aina tuijotin suu auki kaikkia huulipyöritä. Onks se telkkari liikkuvaa juttua tuossa, miten se voi liikkua tuolla ruudun takana? Excelentto. So, you've beaten all the other racers on these tracks. Well, now you see why I'm the most feared driver on the circuit. I'll earn the right to face Oxide by käärme, jolla on kädet ja jalat. Paitsi ei se taida käärme olla. Mikä on Komodo? Komodo. Se on vissiin, en minä tiedä. Kun se sihisi niinku käärme. Jaha, no sehän otti ja lähti. Ei. Oi. Oi. Ei saa joutua sen taakse. Mä haluun joutua sen taakse. Minä haluan tuohon TNT kautta nitrohelvettiin. Ota siitä vähän teidän teet. Oho, väärä suunta. Mitä sä sanoit? Sanoitko sä, että mä oon sukkeri? Ei! Just siitä, niin justiinsa. Niinhän se kannattaa. Se saavuttaa meitä. Saavuttaa. Tollainen tuohon.
Jee! Yes. Jepsulleen jee. Oi, sitä itkettää pientä. Älä itke, Komodo Joe. Ei se sitä tarkoittaa, jos sä häviät, että sä oot ihan surkea apina. You're not so slow after all. Surprised me you did. Here's a key for the win. Still, I think you're not fast enough to outrace Oxide. We're going to lose our planet, and it will all be your fault. Niin. Elikkä, mitenkäs tämä tarina nyt olikaan, että jos... Että Oxide haluaa tota noin tehdä koko maailmasta oman... parkkihallin, parkkipaikan. En mä muista enää, miten se on. En mä tiedä, miten se on. No jotenkin. Se pitää voittaa. Ja tota noin hetkinen. Mihin pitää mennä? Mä en tiedä.